Morjesta. Eikö vähän? Mitäs se? Meidän sit on puukaataa. Joo, kannattais ammattilainen kuitenkin. Kui? Mulla on metsurivarusteet ja kypärä ja Husqvarna saha, niin voisi parempaa ammattilaista ollakaan, kun se sinne kaatuu mihin se halutaan. On näitä sen verran kaavettu. Kaos. Joo. Oota nyt, et mie ton auton kanssa. Joo, mie ootan. Voi hyvänen aika. Kuka se ajoi auto tähän eteen? Noniin. Ois nyt siirtänyt sen auto pois siitä, kun sanoo, että hän lähtee siirtämään sitä, niin eikö se jättänyt sen siihen? Eiköhän tästä hei. On se tajuttanut. Löytyy se päätä tonne. Tästä pitää soittaa johon. Otetaan tuolla 112 sovelluksella, kun semmonen on. Mistä se löytyy? Aina pitää laittaa kaikki tässä. No ei se ymmärrä mitään. Tää on hyvä tää 112 sovellus. Tällä kun soittaa, niin se paikantaa ja ei tarvii tietää osoitettakaan. Alo, Markku Laitilasta moro. Me tosta kaverin kanssa puukaadettiin. Kaatu tohon auto päälle. Siellä oli joku kyyvissä, se ajo tähän ihan varoittamatta. Niin. No, ei aukea ove. No, on läjässä ja pään lyönyt tonne kattoon ainakin. Ei. On hengittää, mutta tajuta. En tiedä osoitetta, kun ollaan täällä metässä. Tässä on joku autiotalo. Kyllä se on varmaan se paikka. Hieno homma. No niin, seuraillaan tilanne. Tosiaan tuli ihan tähän, ei yhtään varoittanut eikä tullut kertomaan, että hän ajaa autolla tähän. Kyllä, varoitukset kaikki on kunnossa. On. Ihan tulippusti. No niin, ootellaan. Hei. Harjoitushälytys. Pelastus Etelä-Karjala 241 2415 55. Ensihoito Etelä-Karjala 425. Tehtävä 486 Aarne. V31, V241. Ollaan matkalla, meillä on 5. Kohteesta tuli lisätietoja. Siellä on puu kaatunut auton päälle. Henkilö on takapenkillä. Katto painunut kasaan ja osunut sen matkustaja tai kyydistäolijän päähän. Ja tällä hetkellä on tajuttomana. Eli siellä on ihmisen pelastuspuristuksista tehtävä. Siellä on kaatunut puu auton päälle. Eli varustaudutaan siihen, että pitää sitä puuta ruveta sahamaan pois siitä. Eli kakkonen laittaa metsurivarusteet päälle ensimmäisenä, kun päässään kohteeseen. Sitten ykkönen tekee työjohtoselvityksen auton luokse varmuuden vuoksi, jos se meinaa syttyä palaamaan. Konemies 3. 4. rupeaa valmistelemaan työkaluasemaa. Ja mie katon sen potilaan tilanteen, se on tajuttoman tällä hetkellä. 2415. Teille tehtävänä järjestää alueen valastus 241 kalustolla. V241. V31, V241 minuuttikohteeseen. 241 minuutti. 241 toisella myös minuuttikohteessa. V241, V31. Ensihoito tulee Parikkalasta, sillä menee parikymmentä minuuttia ennen kuin se on kohteessa. Ensihoito Parikkalasta parikymmentä minuuttia kohteeseen V241. Työjohtoselvityksen jälkeen lisätehtävänä aloittaa sitten kuljettajan lämpöhuolto, eli vilttiä sille kuljettajalle, jos mahdollisesti ne laittaa sinne väliin. Kohde on eessä, toimikaa. Haloo, oot se hereillä? Ei vastaa puhuttelua. P31, P241 kohteessa. Pelastustoiminta aloitettu, potilas kohdattu, ei vastaa puhuttelua. Ruvetaan poistaa puuta auton päältä ja ottaa potilasta pihalle. Ja 241 kohteessa, potilastavoite. Otatte pihalle, hyvä homma. P31. Pitää vähän ottaa stabilointia siihen, Joo. kun on tuo potilas siellä välissä. Meidän pitää varmasti laittaa tuo kaartotunkki ainakin tänne puolella tukemaan, ettei se rysähä sit tohon
Ne käy sen sieltä hakemassa. Ai tunkki ainakin. Jos me tässä sahataan nyt poikki, niin sit niin se lysähtää siihen. Kevennytään tuolta latmassa ensin ja... Niin on. Ja sit pitää saada... Olisiko jotain vielä tähän? Jotain pitäisi siihen melkein saa. Saatais tuolta kärestä jotakin tukipölkkyä siihen. Voidaanko sahata? Ruvetaan tiputtaa sen tunki oikealta puolelta. Pikkasen kerrallaan. Meillä niitä pöllejä ruvetaan kattoo sinne tuketon toiselle puolelle. Otetaan vaan niitä oksia pois siitä. Tälleen saisikos näitä ristiin jotenkin sinne? Tässä on vähän tuettua tätä puuta, että se... Ei me parempaa pystytä meikalustolla. Sen jälkeen pitää ottaa niin paljon miehiä vaan kiinni, että tähän kostaa puuta tälle välille, kun vaan ikinä saadaan ja nostaa tää puu pois tästä. Vetää sahalta poikki tuosta noin. Eli puusta kiinni niin paljon kuin moni vaan saa. Se pitää saada nostamalla pois tuosta. Ei voi vierittää eikä raahata. Sahamis ottaa tästä poikki. Ja yritetään pitää se mahdollisimman paikallaan myös siinä vaiheessa, kun sitä sahataan. Tarttukaa kiinni. Sitten valmiina! Sitten alas! Aletaan irrotus tältä sivulta, kylki auki. Ovi auki, starpäki suoja seuraavaksi ja rotille. Nyt suoja pelastajalle ja tossa pannaan tää pois. No, tossa pannaan pois. Joo, sieltä. Se on hyvä. Otetaanko repimällä vaan sahamalla? Tätä sahalle ei turhaan heilutella autoa. Siihen jää nyt paha tököä, ettikää Joo. siihen jotain. Suojaa! Ota yksi levy sieltä! Tuo puoli! Vanerilevy! Pitäis jonkun kohta saada tuo puoli etuovi auki. Et voi Aatu ohjaa kaikki liikkeet, niin jos pää on päästä kiinni ja siihen sanot milloin voi liikuttaa. Joo. Sitten pitäis saada potilasta laualle, tää lautaa potilaan alle. Me ehdotetaan potilasta laualle päin. Saako tuettua pään sieltä? Laske 3 ja 3 me lähdetään vetämään. Saaks Eija kiinni sieltä vielä? Ja uudestaan. No vetä vielä yksi. Aatu. Otetaan saman laualle kokonaan, kun se nyt Aatu saa hyvin pyöttyä. Ja Aatu. Ja nyt vielä yksi liikutus. 3 1, 2, 3. No niin. Nyt sitä voit lähteä kuppaamaan. Ottaa vähän.
Laitetaan siihen vaan.